Ovatko ne valmiit? Ovat. Nyt ne tulevat. Meillä oli 4 miekkaa, jotka oli tehty kronoteräksestä. Aikamiekkat. Vain kronoteräs tehoaa elementaalienergiaa. Ilman voimiaan Akronix ja Krax olivat tavallisia miehiä. Ja vangittavissa. Ajan hallitsemisen voima on aivan vaarallinen. Garmadon ja minä tiesimme, että aikamiekat ovat uhka, joka piti hävittää. Ikiajoiksi. Teimme pyörteen, joka hävittäisi miekat aikaan, ja ne katoaisivat ikiajoiksi. Akronix ja Krax eivät lannistuneet. He uskoivat olevansa aikaakin vahvempia. Что ж, всем